No se on JP tässä morjes. Hei, ihan mahtava homma, että oot löytänyt tänne meikä uunituoreelle JP Outdoors YouTube-kanavalle ja siinä samalla kanavan NS-virallisen aloitusvideon pariin. Ja tässä jaksossa olisi tosiaan vähän tarkoitus esitellä vähän tätä kanavaa ja sen tulevaa sisältöä. Eli minkälaisista aiheista ne tulevat videot ja jaksot pääosin tulee koostumaan. Niin kuin tuosta kanavan nimestäkin voi ehkä jo päätellä, niin aika ulkoilmapainotteista kontenttia tulee pääosin olemaan. Lähinnä harrastuksen kuvaamista ja niihin liittyvää materiaalia. Semmoista matskua on luvassa. No sitten se kysymys, että mitä meikä harrastukset on. No, niitä on aika paljon, mutta silloin tässä videossa me kertoo nyt aika nopsaa noista pääharrastuksista. Jota on muun muassa maastopyöräily, perhokalastus tai oikeastaan ylipäätään kalastus, pääasiassa perhokalastus. Siinä ohella luonnosliikkuminen, eli retkeilyeräilyä ja talvisin moottorikelkkailua, parkkilaskua twintipeillä, eli meikään laskenut vineillä. No, kunnollisesti suoraan sanottuna alle yhden kauden, eli ihan vasta alkaja, niin meikän edistystä pääsee seuraamaan tuosta talvisaikaa. Toki myös muunaiheisia pätkiä varmasti kuvaillaan, ja niitä voisi olla esimerkiksi jonkunnäköiset kisat, arvonnat, tilaajahaasteet. Jep, siinä pöykässä tilaajahaasteet, eli jos tietty tilaajamäärä saavutetaan, niin sitten meikäläinen laittaa oman pöyläkylle, eli sitten suoritetaan jonkunnäköinen haaste. Nää tietty vähän riippuu siitä, että ottaako tää homma ilmaa siipiensä alle, että toivon mukaan niin porukka löytää videoiden pariin ja tää ei ole aivan överityylisen tää kontentti. Ja jottei tää pätkä menisi ihan tappavan tylsäksi jaaritteluksi vaan tässä kameraa edessä, niin käydään kurkkaamassa tuolla Nivovaaran Dirtillä, millainen 3 ajoreissun pituinen kamppailu sitten tuli se ison linjan kanssa, joka oli muuttunut sitten viime ajoreissuna aika lailla. Eli gapit oli kasvanut ja nokkiin oli tullut aika paljon heittoa lisää. Pari semmoista pumppia tehty siihen väliin, mistä piti osata pumppaa just oikealla vauhtia, että sen linjan sai ajettua. Eli linja oli saanut tosi paljon muutoksia ja näin ollen toi haastetta lisää kehiin. Hetken aikaa täällä 60 mennessä usko ja toivo lopahtaa, mutta yksi pääsääntö, luovuteta ei. Taas kerran sinnikkyys sit loppujen lopuksi palkittiin. Mutta näillä puheilla niin mennään videopariin. Painat vaan tuolta noin ja sitten kamerat hoimii. Ja sitten hyppitään höppureita. Ei jännitä töitä. Miten meni noin omasta mielestä? Olisi voinut paremminkin mennä. Aina on vähän parannettu. Vai?
revanssit, koska se menisi se iso linja nyt. Joo. Suojat on päälle. Näin poispäin. Ei se, lähdetään kotiin. Niin lähellä. Niin lähellä. Jep, ei ollut ihan helppoa, ei. Siis kolmena iltana oltiin ajamassa ja kuvaamassa ennen kuin tuo iso linja sai vihdoinkin ajettua läpi. Video alkaa pikkuhiljaa lähestymään loppua. Iso kiitos sulle, että olit mukana ja katsoit tämän meikän ensimmäisen videon. Jos tykkäsit, niin paina ihmeessä peukku. Jos et, niin peukku alas. Ja mikäli viihdyt videon parissa, niin laita ihmeessä kanava tuot tilaukseen ja pysyt ajan tasalle, että mitä kuvaillaan ja näin poispäin. Eipä siinä, JP kiittää ja kuittaa. Se on moro!